mieti Krister silleen, että mikä on hauskaa, millä oikeudella sä pystyt mulle nauraa. Sä mietit silleen, mitä ottaa päätän tää. Sä mietit silleen, että vittu, me ja se. Kai mä nyt ihmettelin itekin, miten saa bronssi battles, joutu kun sua taas käskee. Kato, Kristeri ei saanut mitään aikaa, se on joka vuosi täällä ja pistää lisää raitaa. Joten vessaan nyt menee huora. Kelaa, et sä oot battlannyt täällä 10 vuotta. Eli mä tarvinoit. Tälle annetaan vuoden yrittäjäpalkinto. Se pitäis ansaita. Tämmöset jätket katteli ei ihan varmaks vaan. Eli Kristeri, sä oot liian vihane. Eli sille miettii tässä nyt se tilanne. Eli miettii sille, mitä vittu taivuta. Tässä on potentiaalinen kouluampuja. Eli pistä tän jätkän jumiin. Mikä MC purkaa aina patoutumia lavalla. Tiedätkö, miltä se kuulostaa ihan vittu pahalta, kun heität itse samalla? Sua kuulla halu enää. Mä oon kouluampuja, sä oon potentiaalinen jammu setä. Nyt sun on aika nää nuola. Mä en ollut 10 vaan vittu 8 vuotta. 8, se on kuin 8 vitun pallo. Mä oon valmiina sun varpaat talloon. Pitäskö meidän vittu halata? Sä rakastaisit sitä liian kovaa. Mä käyn päälle kuin salama. Tikki. Mä kuulun ennenkin noi sun vitsit. Sä oot yks vitun nihilisti. Sä vannoit, et sä voitit SM. Mä tarkoitan, et sä tuut kämmäämään. Ketä ei sua arvosta, joten jäpäkään. Sulle ei oo yhtään mitään, sut on laitettu jo nurkkaa. Sen takia sä oot täällä vähän liian pervo. Me tehdään näistä sulle hyvä mekko. Kato tota kolmosta, kuinka pieni ja sievä. Mä en oikeastaan halu tota, mut kyllä sut on pakko tässä viedä. Kuuntelen nää punchlineit, sun pitää nää niellä. Sä pysty vakuuttaa ketään, kun mä taputan kehäs sua naamaa. Ja sen jälkeen alustan vedät päin vittu. Me juomaan vaikka Irlannin setteri. Tää istuu päivä pitkät himas ja pelaa Tekkeniin. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Eli pakko sanoa, että lähde vittu mun luotanne. Mä vannon voittaa SM-kisat. Niinhän säkin oot vannonut 8 vuotta sitten. Kaikki putkee. Sille miettii, että voiko riimit noin pahasti kusee. Mietti sille tähän ja lähtee aina osissaan, mut kuka ottaa battlämisen näin tosissaan? Eli tässä ei mitään uteluita. Ootteko te kuullut Kristeri kännipuheluita? Eli ei tää siitä varma. Hei aamuyöllä mä hävisin purelle. Nyt loppu battlääminen. Nyt oikeesti kun mä hävisin purelle. Mitä vittuu Kristeri oikeesti? Onko sä oikeesti tosissaankaan? Mä mietin silleen, että onko tää joku näyttelijä? Silleen, että se olisi ihan jotain muutakin kuin räpäyttelijä, koska sun ura on koko ajan vittu laskussa. Ja mä en halua edes tietää, mitä sulla on taskussa. Eli sä oot vain natsi. Se, että sä valuit viikon putkeen, on sun highlightti. Siinä on koko sun elämäsi. Mitä mulla on taskussa? Nyt ei varauduta syytteisiin, mitä mulla on taskussa. Pyyhitään tän jäbän kyyneliin. Joten nyt on syy täällä vetää, mitä mulla on taskussa. Heitän sun puolesta pyyhkeen kehää. Ja mitä mä soittelin puren takia, mitä soittelet sun äitin takia. Ei ala kiinnostamaan. Äiti vittu, miksen mä saa enempää rahaa? Sä raivoot ja potkit sun äitiin 5 euron takia. Vittu apina, sä et ikinä arvosta sun vittu vanhempia. Mä halus kattoo enempää tätä kaveria. Mut tekis mieli hakata tää just nyt, koska sun siskolle saatit siitä kiinni näin just nyt. Anteeks, ei en mä haluu mitään tapella, toi oli tommonen teatteriesitys, ei tarvi asentaa. Sä voit ottaa mua seuraavaks kiinni ja voit kostaa, mut jumalauta, sä tuut tän liian tosissaan ottaa. Mä otan tän mukaan liian tosissaan, tsekkaa nyt vittu ittees, kun oletaan näit juttui kohdistaa. Ei tää mitään vapaa ottelua, vaikka tää onkin vähän tämmöstä erikoista kohtelua. Täällä saa tehdä melkein ihan mitä vaan, paitsi ryysyihin ei tietenkään kiinni mennä saa. Joten pyydän siitä anteeks, mut sen kunniaks sä voit viiltää näit edessä auki ranta. Ja sori siitä oikeesti, se oli vaan niinku, ei pitänyt ottaa niin kovaa. Joo. Eli sä pyydät, käyt mun käsiksi, pyydät anteeksi, pistetään vihahallintakurssi Anthem. Kristeri luonakin. Mä mietin silleen, että onks tää jäpä oikeesti noi huoraki. Sille mietin, että sä otat tosissaan räpilki. No kai nyt siinä vaiheessa, kun MC käy käsiksi. Kato, kun sä et voita mua lyyrisesti. Ja luuletko sä, että tällä kropalla voitat fyysisesti? Ja siitä kerron lisää, sun kropasta huomaa, että sä et oo tehnyt ikään mitään. Eli siitä heitä vähän viskaa. Mä oon huomannut, että sä oon elämässä kuljettanut sitä pizzaa. Eli mieti, että onko oikeesti noin vitun nolo jätkä ja homo räppää. Eli kato, mieti sille uudestaan. Tämmöset jätkät pistää ja aina jotain muuten, vaan sulla on paskat jutut.
ja sä oot halvaan tunu. Ja sä puhuit siitä jäpät rullatuolissa, mutta tää jäpä aina puiston penkillä puskakuosissa. Joo. Kolmas rundi, sä oot liian kännis. Tällä jätkällä on 3 nänniä. Se ei päässy ajokorttia 3. kertalla läpi. Nyt se hävii. Taikka 3. kertaa peruskoulussa, tää on skiimi. 3 kertaa sä joudut taas miettimään, miten tekee ton 3. Mä nostan vaikka 3 protesti. Toi vetää 1 ja mä juon 3. Vaittaat näit jutuissa 3 kertaa solosta. Nykan interrappä due liitten poikke. Va händäde hää ja veet inte men nu must go borte. You're the motherfucking bitch, motherfucking snitch. I hate this cockroach because I'm the boss. Ei millään mielellä, sut on servattu jo 3 kielellä. Mä teen tän vähän eri tavalla kuin muut. Laitan 3 sun suuhun. Sä et tuu ikinä voittaa bronssi, onhan se vittu 3. Voi voi pieni pojan polo. Jei, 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 jei! 30 sekkaa akapella ilman aihetta. Tikki menee eka. Jei, jei! Saat aloittaa. Sä voit tästä jotain puolet niellä. Miks sä mietit silleen, että täällä on sarja? Täällä piti räpätä suomen kieltä. Eli silleen, kun joutuu tässä pede aina jouluna, mieti silleen, että tajuuksä, että me ymmärretään kyllä, että sä oot koulussa. Käynyt. Kun tämmöistä jätkä oot näkynyt, sulla ei ole ikinä ollut tähän mitä vittu häpynyt, eli mieti silleen, ja sä oot aina loihtinut, vittu et on monta kieltä jäpä oppinut, eli servaan tän pelle vittu kerrankin, vittu hyvä toi sun ralli englanti. Joo. Okei. Nyt pitää pistää tää jäbä tieltä, mä edustan hiphop kulttuuri ja siinä on aika monta kieltä. Joten sun tarvii tää tietää. Jos sä haluut pahentaa ongelmias, niin kannattaa lähteä väärään suuntaan, koska sä oot nyt jo vittu sieltä. Sä oot ämmä. Sä oot heittänyt noin ennenkin, koska mä oon mikittänyt sun kämpäs. Siellä kuuluu semmosia juttuja, että mä en pysty sanoa niitä täällä, koska mä pärähdän. Tikkisamista ei ollut vittu yhtään mihinkään. Nyt sen on aika täältä livistää. Sä meet suoraksi ja vittu nöyryt jätkä. Koska takaa sata varmaan, että tulee töyssy tässä. Se on 30 Time. Sekuntia. Yes. Sun settis peruttyy. Yeah, vittu mitä liäkkii!